Mitä ihmettä saas? Tervetuloa uuden mikä tää on? Breedcast-videon pariin. Ja pelaillaan yksin Mineplexissä. Mä en tiedä kuinka varmaa tää on, mutta mä oon hankkimassa tosiaan uuden mikrofonin tässä. Tai, no, pyytämässä joululahjaksi. Ja katsotaan mitä käy. Tällaisin, että mä hankkisin Blue Yetin. Saa nähdä miten se menee sitten tuolta siitä. Ja nyt etsitään äkkiä tästä tarpeeksi monta kiveä. Joka oli 8. Äkkiä tähän noin. Ja sitten etsitään tästä. Tässä oli lisää ironia. Otetaan tosta. Toivottavasti kukaan miner ei oo mua aikainen tässä. Yksi timantti. Älä lagaa. Älä please, mä tarviin ne timantit. Yes. Heti kun mä sanoin, että mä tarviin ne timantit, niin siitä rupetti lagaamisen. Uusi kone on mahdollisesti tulossa ensi viikolla tai sitten seuraavan viikon alussa. Riippuen siitä, että joudunko tilaa vai pääsenkö hakemaan tosta lähimmästä kaupasta. Toivotaan parasta ja pelataan pahinta, eikö näin? Juuri näin. Kelasin, että voitais tehdä jotain timanttikamaa näillä. Me menee 3 näistä nyt akseen tässä. Ja sitten loput 3, niin keksitään niille jotain käyttöä pikkuhiljaa tässä. Kun löydetään lisää täältä. Ja siis mä otin ihan väärän päkin tähän peliin. Piti ottaa toi Vapor-päkki. Vapor V2. Mut mä otin tämän Breeze V2, mä oon silleen, voi vitsin lipsu nyt. Täällä on timantteja paljon. Voi vittu nyt. Ihan oikeesti, miksi tää niinku lagaa näin paljon? No ehkä mä otan noi timantit tosta. Niin muuta joku tässä on ja vaihan päkinäkki. 3, 2, 1. Noin, nyt ollaan taas täällä videon palissa. Toivottavasti tää ei nyt pätki silleen kuin äsken. Ouch, joo, me ei mennä tonne uudelleen. Mä oon nyt miettinyt vähän aikaa, että pitäisikö mun aloittaa videot silleen huomaamattomasti, vai pitäisikö mun pitää semmoinen aloitukset. Ja kyllä, te nyt tasan tarkkaan tiedätte, mitä mä tolla tarkoitan. Okei, mä en oikeesti tiedä ymmärsikö kukaan, mutta niinku, jos joku ymmärsi, niin vastaa mulla. Mut hei, mä teen tuota setup-videon sitten joulun jälkeen. Mä teen vaikka semmoisen before ja after videon. Mä kuvaan vaikka jonkun pienen osan siitä nytteen ja teen sitten videon siitä, ja me löydettiin noin randomista paikasta timantteja. Jännä juttu. Mä oon muuten huomannut mun minä-äänet aika kovalla. Nyt ne on varmaan vähän hiljaisemmalla teillä. Joten ehkä te voitte katsoa näitä videoita nyt, eikä minun näyttökerrat ole semmoisessa ribuls. Kikkaillaan täällä nyt maan alla hetki aikaa siihen, että me löydetään näitä timantteja, hehehe. Nyt oli hyvä. Nyt oli niinku tosi hyvä. Katsotaan vielä hetki eteenpäin, että löytyisikö lisää. Tuskinpa, mutta. Ai, oho. Hei, kato, kannatti hetki aikaa etsiä. 2 timanttia löytyy. 3. Okei, no niin, katsotaan mitä me tehdään näillä. Mut mennään äkkiä nyt ylös täältä. Meidän sienikeitot kai ei vielä valmiita. Tehdään nyt niin paljon kuin pystytään. 2, 3. Eiköhän nää riitä nyt. Ja mun renderdistans on tyyli jotain 3 tällä hetkellä, joten älkää suuttuko mulle. Yltää tästä vielä. Mut joo, mennään tänne. Mä en tiedä mikä, tai kenen saari täällä on ja paljon täällä on tyyppejä, mutta niinku. Mutta vihreiden saari. Okei, siinä oli yksi vähän vähemmän kammaton, mutta mä rektasin senkin. Nyt voidaan mennä eteenpäin. Saatiin rektattua toi tiimi aika huolella. Let's go help our teammate. Oh god, sieltä tulee tonne sinne. Nyt se kusi omiin muroihin tolla. Sen kikkailulla. God. Mä en päässyt ylös sieltä enää. Punaisia on 2 jäljellä. Ja vitsi mun kädet tarisee ihan huolella. Täällä on nää luvut vihreät.
Okei, nyt oli kyllä huonosti pelattu minulta, mutta... Tuota, kiitos kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, heittäkää tykkäys ja tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt, koska siinä ei mene kauheasti aikaa. Ja mä toivotan oikein hyviä päivänjatkoja teille. Ja... Ciao.